V-päivä. Nestereviikko. Norten Gasoline Creamy Pleasure. Tuommoinen. Tämä oli setän kanssa liveissä testissä aikaisemmin. Mutta arvelin tehdä sitä oman nerviikon. Tämä on tehty 8.3. Tai tietysti tämä on tehty aikaisemmin, mutta tämä oli sillä liveessä 8.3. Eli kuukauden päivät ehkä ollut tekkeytynä. Testilaitteena RX-23 klooni Putha V3. Siellä olevinna alienit. Crazy Wire alienit. Pitäisi olla niinku kermanen hetelmä karkkikoktaili. Jäämakuna persikka, taustalla lymmyllä ananas, mango ehkä, semmonen hetelmä sekameteli soppa. Silloin tuossa liveessä niin tuo kermasuus oli helvetin hyvä, mutta niin kuin monesti kääpikermasille nesteille, niin kun liian pitkään tekkeytty, niin se männöö vähän vituiksi käy. Tälle on käynyt sille. On ihan hyvää, mutta se kerma maistuu vähän palaa. Tuo hedelmäisyys on helvetin hyvä. Eli nyt pitää tehdä silleen, että arvostelen tämän niin kuin kahden kokemuksen perusteella silloin vähän tuoreempana ja nyt liian paljon tekkeytyneen. Joo. Vähän vittumainen palanen maku tullut jälkimakuun sitä kermasta. Tuoreelta ehkä viikon tekkeytyneen tuon parrella. Annetaanhan sille pistet. Tuoreelta 4.5. Ja kuukauden tekkeytyneenä on hetelmäinen, vähäsen tulloa sitä kermasuutta. Se kermasuuskin oli tuoreelta helvetin hyvä. Mutta nyt se on vähän semmonen palaaneen. Testasin kahdella eri tripperille. Johtopäätös on armoton. Niin. Liian paljon tekkeytyneen noin kuukauden. 0-5-4. Elikkä jos teistä Northern Gasoline Creamy Pleasure leikkiä antoi liian pitkän tekkeytys mennä vituiksi. Se on melkeinpä tuoreeltaan parasta. Semmoista pysyy kehöyrissä.